Miten helvetissä minusta tuli feministi? Katotaas. Se mitä feminismi mulle edustaa, eli tasa-arvoa naisten ja miesten välillä. Miksi se nimi on feminismi? Feminin, naisellinen, nainen. Eli kaikista ihmisistä pitää Peter Nymanin mukaan tulla naisia. Eli se on tasa-arvoa, niinkö? Sen pitäisi olla itsestään selvää, se on mulla niin. Itsestään selvää. Eikö se perustu johonkin? Miksi se on itsestään selvää? Se on vähän huono perustelu. Eli, muistaakseni aina ollut kasvanut perinne. Miesten ja naisten välistä avioliitoista ei tule luopua, koska niin on aina ollut. Ainakin meidän elinaikana. Perheessä, jossa sitten eron jälkeen äiti ja kaksi siskoa on jakanut kämpän, niin tässä on tottunut naisten kanssa rakentamaan arkea. Eli koska Peter Nyman on tottunut elämään naisten kanssa, niin hän on hyvällä syyllä feministi. Eli tällä logiikalla keskitysleireistä selvinneet juutalaiset, niistä tuli natseja. Vai? Vai pysyykö ne juutalaisina? Mikäköhän tässä olisi hyvä analogia? No, meneekö se niin, että jos on mies, joka elää vain miesten kanssa, niin sitten sellaisesta miehestä tulee epätasa-arvon puolustaja ja feminismi vastainen. Ja ehkä senkin kautta itselleni itsestään selvää on, että naisten ja miesten tasa-arvo on niin kuin, se on no-brainer. Mä olen Niin, no tämä oli hyvä tiivistys, eli siinä ei aivoja. Aivojen käyttö ei tule kysymykseen. Feministi, koska mä uskon yhdenvertaisuuteen. Ahaa. Siinä vaiheessa, kun mä tajusin, että maailmassa elää paljon erilaisia ihmisiä. Jos sä uskot yhdenvertaisuuteen, niin miksi miesten ei ole pakko käyttää huivia? Joiden todellisuudet, se eletty arki, poikkeaa toisistaan. Mä tajusin, että meillä on myös epätasa-arvoa ja kaikki se arki ei välttämättä ole kaikille yhtä miellyttävää. Eli koska ihmisten arjet poikkeaa toisistaan, niin on, siitä johtuu epätasa-arvo. Joten kun me saadaan tasa-arvo, niin kaikkien arjesta tulee samanlaista. Varsin mielenkiintoista. Millaista kohan se kaikkien samanlainen arki sitten tulee olemaan? Yhtä miellyttävä ja samanlainen arki. Tällaista elämää on kenties liukuhihna roboteilla. Tämä ja hyvää sen takia, että tiellä on paljon esteitä. Ja siitä sitten lähti se kela, että jotain pitää tehdä ja feminismi oli sitten se työkalu, joka löytyi tähän tilanteeseen. Eli tämähän on tämmöinen ad hoc argumentti, eli kun meillä on ongelma, me pitää jollain se ratkaista, niin sitten otetaan joku kätevä ismi siihen ja nyt se on sitten feminismi, joka ainakin julistaa ratkaisevansa epätasa-arvon. Paremminkin, miten ihmis musta tuli niin myöhään feministi. Se on mulle henkilökohtainen ja yhteiskunnallinen tietoprojekti, jonka kautta mä yritän ymmärtää itseäni maailmassa ja maailmaa minussa. Mulle feminismi on ennen muuta kysymyksiä ja kysymisen taitoa, vähemmän vastauksia.
Feminismi on kysymisen taitoa. Feminismihän on dogma. Sehän lähtee a priori oletuksesta, eli naisten tasa-arvoihanteesta. Mitä kysyttävää siinä nämä on? Varmaan alun perin mä oon feministi sen takia, että mä tuun perheestä, jossa on kaksi isosiskoa. Ja... Ahaa. Taas tää, eli kun elää naisten kanssa, niin sitten tulee feministiksi. Eli feminismi on ympäristötietoisuutta, niinkö? Tähän tarkoittaa sitä, että jos tämä on se logiikka, tämä on se peruste, niin edelleen miesten kanssa, siis monista ihmistä ei vaan voi tulla feministejä, eli feminismi ei ole kaikille. Ja voimakas äiti, ja sillä lailla mulla oli hyvin outo ajatus siitä, että miksi naisten ja miesten välillä olisi jotain eroa arvossa ja siinä, mitä he voivat tehdä. No, tämä mies ei tiedä, mutta miehet ja naiset ovat erilaisia. Esimerkiksi on miehiä maailmassa, jotka voi heittää tai lähinnä työntää kuulaa 21-22 metriä. Yksikään nainen maailmassa ei pysty sen samalla painoisella kuulalla. Eikä oikeastaan vähän vähempi painoisellakaan kuulalla, niin vastaan tuoksi. Eli tässä on yksi selkeä esimerkki, minkä takia tämä mies on väärässä. Tämä on tämmöistä ignoranttia ilmeisesti. Ja nyt tietysti tällä hetkellä Setan puheenjohtajana, niin feminismi on mulle hirveän läheinen sen takia, että siinä pyritään tilanteeseen. Seta eli seksuaalinen sen tasa-arvon edelläkävijä tai sitä ajava liike. No, seksuaalinen tasa-arvo ajaa erilaisten seksuaalisten vähemmistöjen oikeuksia. Mut Suomessa on ainakin yksi seksuaalinen vähemmistö, joka on täysin lainmukainen. Mutta sen oikeuksia Seta ei näy ajavan ollenkaan. Eli eläimiin sekaantujat. Miksi Seta ei aja heidän oikeuksiaan? Eivätkö he ole tasa-arvoisia muiden vähemmistöjen kanssa? Missä sinä itse määrittelet itsesi sellaisena kuin sinä olet? Ahaa. Siis itse määrittelet itsesi sellaisena kuin sinä olet. Tässä on nyt paradoksi tai ihan selvä looginen ristiriita. Siis jos sä oot jo jotakin, niin sit sä määrittelet itse, miten sä haluat itsesi määritellä. Mutta jos kun sä oot jo jotakin, niin miten sä voit määritellä sen niin kuin jotenkin toisin? Tuo kysymys tuntuu jotenkin yhtä mielekkäältä kuin, miksi sä oot ihminen tai... Tässä on ihmisoikeustaistelija Tommy Lindgren, joka ei ymmärrä, mitä tarkoittaa ihmisyys. Ja siis etenkin siinä mielessä, että miten se eroaa ismeistä. Annetaan pieni opastus, eli on ihminen, ihmisyys on ihmislaji, jotkut pitää sitä eläinlajina. Sitten ihminen, siis on olento ihminen, ja sitten ihminen on kehittänyt ja kehittää erilaisia ajatuksia, ismejä, aatteita. Eli ne on ihmisestä lähtöisin olevia asioita. Eli on tämä olento, ja sitten on tämän olennon luomat, esimerkiksi ismit, kuten feminismi. Eli nämä on kaksi eri kategoriaa. Nyt jos Tommy Lindgren katsoo tämän, ehkä Tommy Lindgrenilläkin on selvää, että tämä kategoriavirhe, eikä toista sitä enää. Eli ihmisyys ei ole yhtä kuin feministisyys. Ihan jo tietysti siitäkin syystä, että kaikki ihmiset eivät ole feministejä.
miksi kannata tasa-arvoa tai... Eli jos on ihminen, niin sitten siitä seuraa jotenkin a priori oletusarvo lähtökohtaisesti, että on myös tasa-arvon kannattaja. Tämä on sinänsä aika mielenkiintoinen, koska on helppo osoittaa ja todeta ja väittää, että ihmiset eivät ole keskenään tasa-arvoisia. Miksi ihmiset, jotka eivät ole keskenään tasa-arvoisia, olisivat kuitenkin itsestäänselvästi tasa-arvon kannattajia? Tämä on mysteeri. Näinköhän Tommi avaa sitä? Onko empatia viisasta? Tai... Onko empatia viisasta? On helppo osoittaa tapaus, jossa jos esimerkiksi psykopaatti uhkaa henkeäsi, ei välttämättä ole viisasta tuntea empatiaa psykopaattia kohtaan, vaan siinä tilanteessa voi esimerkiksi olla viisaampaa taltuttaa tämä psykopaatti tai ehkä karata paikalta. Eli tavalla tai toisella väistää uhka. Ei liene ollenkaan selvää, että empatia on yksiselitteisesti viisasta. Toisaalta voidaan esittää myös esimerkki, että menet suurkaupunkiin, jossa on paljon kerjäläisiä, kohtaat kerjäläisen toisensa jälkeen. Nyt mikäli toimit empatia on viisasta ajatuksen mukaan, niin loogisesti sinun tulee viisaana ihmisenä antaa taskurahasi kerjäläiselle toisensa jälkeen. Ja tasa-arvoisena ja empaattisena ihmisenä annat jokaiselle heille suunnilleen samanlaisen summan, jolloin voi hyvin käydä niin, että sinulta loppuu rahat ja et pääse enää takaisin kovinkaan helposti. Esimerkiksi hotelliin ja saatat jopa eksyä synkälle kujalle, jossa sinulle käy jotain vähemmän viisasta. Vastaavia esimerkkejä voisi toki esittää useita. Miten loogisesti empatiasta johtuu viisaus? Eikö viisautta ole monenlaista? Ehkä oppikirjassa lukee, että empatia on yhtä kuin viisaus käytännössä. Mä en jotenkin oikein kahdesti ole edes pohtinut sitä. Mä luulen, että... Ahaa, no tämä selvisi. Varmaan se on niin kuin yksinkertaisesti jotenkin oman elämän varrella tulleet kokemukset. Eli tämä on sinun Tommi Lindgren omaa kokemusta, joka on varsin kätevää yleistää yleisesti paikkansa pitäväksi. Tällainen kokemusperäinen argumentti. Se on argumenttivirhe. Ei ole ollenkaan selvää, että kaikilla ihmisillä on samanlainen kokemus tästäkään asiasta. Naiset, joita on oman elämän varrella tavannut, tai tytöt jo... Eli taas tulee tämä naiset, jotka on omaa kokemusta. Eli näyttää siltä varsin selvästi, että feminismi on kokemusperäinen, perustuu kokemusperäiseen argumenttiin. Eli feminismi perustuu ainakin yhteen argumenttiin, joka on vahvasti virheellinen jo lähtökohtaisesti. On helppo osoittaa, että kokemusperäinen argumentointi itsessään ei vielä osoita mitenkään selvästi yhtään mitään muuta kuin kokemusta itseään. On paljon kokemuksia, joista vedetyt johtopäätökset ja lopputulokset voivat olla huonoja. Esimerkiksi jos lapsi on kokenut ikäviä lapsena, tästä kokemuksesta lapsi voi ja ihminen voi vetää johtopäätöksen, että ihmiset ovat pahoja. Ja
rikollinen toiminta on ok ja hän voi tästä ajautua tai päätyä vankilaan. Oliko tämä kokemusperäinen ajattelu tässä tapauksessa oikein? Oliko se johtopäätös oikein? Oliko se viisasta? Oliko se tasa-arvoista? Jne. Joita on oman elämän varrella tavannut, joiden kautta on päässyt näkemään maailmaa vähän toisin silmin. Ja sama argumentti. Ja tajuamaan myöskin, miten jotenkin etuoikeutta tuossa asemassa itse on. Tämä on varmasti pitää paikkansa. Se, että oma asema on etuoikeutetumpi kuin toisen asema. Tarkoittaako se sitä, että tämä etuoikeutus on väärin? Tälle kaipaisi jotain perustelua. Valkoihoisena suomalaisena miehenä. Valkoihoisuus ja suomalaisuus ja mieheys tuskin vielä riittävät sellaisiksi. Tai poikana ihan yhtä. Edes poikuus. Lailla. Mulle se on itsestään selvää, mulle se tarkoittaa. Edelleen itsestäänselvyys, a priori. Eli tämä feminismi on dogma. Se on uskonnollistyyppinen dogma. Sitä, että ajetaan yhdenvertaisuuden ja tasa-arvon asiaa kaikilla sellaisillakin alueilla, millä ne ei ole vielä toteutunut. Tommy Lindgren on myös muusikko. Ei ole vielä toteutunut, että kaikki ihmiset ovat yhtä hyviä muusikkoja tai musiikillisesti lahjakkaita tai edes pitävät musiikista yhtä hyvin. Eli mikä on Tommy Lindgrenin idea siitä, miten tätä asiaa, epätasa-arvoa voidaan edesajaa? Miten tästä voitaisiin päästä kohti tasa-arvoa? Miten kaikki ihmiset voisivat esimerkiksi tienata musiikilla, tekemällään musiikilla? Tämä olisi hauska kuulla.